sinä nauhoittuu nyt! Oma mies sieltä on tulossa! Antaa kaikki! Antaa kaikki! Sun täytyy lähteä vittuun täältä! Ne tappaa sut, ymmärrät sä? Ne tappaa sut, ne on tappanut kaikki! Juoskaa pakoon niin kauan kun te pääsette! Ne tappaa ihan kaikki apkeet! Kertokaa Pirjolle, et mä rakastin sitä! Kertokaa Pirjolle lupa! Sun täytyy luvata mulle, että sä kerrot Pirjolle, et mä rakastin sitä! Nää on, Poistinen, näitä mielenterveydellisiä ongelmia. Poistinen! Poistinen! Me voitais tänään nyt katsoa, että sitten kun tuut takas konsulle, niin sonne hoitaa sellaisia mindfulness-harjoituksia. Mitä helvettiä sieltä oikein tulossa? Koistinen, sieltä on tulossa nyt kyllä hieman enemmän kuin eilen, mutta ei meillä ole tässä mitään hätää. Koistinen nyt vaan rauhoittuu ja pitää tämän. Eikö sulla mitään apujoukkoa, mitä voisit mulle lähettää? Meillä on tuolla joen uomassa, Koistinen, sellainen tilanne, että ei pysty irrottaa tänne nyt ketään. Eikö sä voi antaa mulle mitään? Mä en syönyt mitään 3 päivää. Kunitkin on kohta loppu. Tuossa on kuule mummon kutomat villasukat. Tuossa on purukumi. Me mennään, Koistinen, niillä nyt. Ei mitään hätää tässä. Toi noin niin... Koistinen, mä lähden tästä nyt tonne upseri joen uomaan, että Koistinen, kun sä tuut takaisin korsulle, niin älä sotke sitä korsun eteistä suolen pätkillä ja verellä. Tytöt joutuu siivoumaan sitä koko yön. Muista mindfulness, rauhallisuus, mindfulness, siisteys. Kysä nyt tän tiedä. Hoidet!